5, 4, 3, 2, 1, aja. 201. Nyppy 4, lyhyt vasen K, jatkuu vasen helppo yli, 150. Nyppy 8, pikku nyppy 5, iso nyppy sido, 7. Nyppy 100. Nyppy sido vähän, 7. Nyppy vasen laita, 4 oikea loiva, 100. Oikea plus, pikku nyppy 2, lyhyt vasen miinus, aukee. 5. Nyppy vasen laita 4, vasen loiva ja oikea loiva. 7 vasemmalle, vasen K alussa yli mene, lopussa nyppy 7. Ja toista nyppy 7, pitkä oika loiva, 150. Nyppy 4, vasen plus, 100. Nyppy keskeltä oikee helppo, 120. Oikee loiva yli sido, 5. Vasen eri yli 7. Oikee miinus, 120. Oikee K yli, 101. Vasen loiva ja nyppy keskeltä 100. Pitkä vasen miinus, 5. Rytky 5. Vasen loiva yli 7. Vasen loiva, pidä ja pirun pitkä oikea plus, lopussa aukee yli, 170. Nyppy 3, vasen loiva ja oikea helppo, 100. Nyppy oikea plus jatkuu oikea plus, 201. Oikea helppo 5. Vasen loiva yli, jatkaa 2, pirun pitkä vasen miinus, yli, 5. Oikea loiva yli ja vasen eri 7, nyppy 120. Vasen loiva 5, nyppy 100. Nyppy 521. Vasen plus, lopussa nyppy 7. Nyppy oikea laita 5, lyhyt vasen yli 2, lyhyt oikea nopee 5. Nyppy keskeltä 2, lyhyt vasen plus ja lyhyt oikea K, 100. Vasen K yli 5, oikea K 100, K yli 5, oikea K 150. Oikea täys yli 150. Nyppy 7, vasen helppo yli 5, oikea miinus, aukee, 100. Nypyltä 2 yli, vasen K sumppaa ja oikea loiva, 4. Vasen nopee, 3. Oikea K, 4. Nyppy 5, lyhyt oikea K 150. Vasen tosi hidas risteys, 7. Vasen K pyöree, 100. Oikea täys 5, nyppy 150. Pitkä nyppy 200. Nypyltä oikea hidas risteys. Nypyltä oikea hidas risteys. Ja vasen eri 7. Nyppy 100. Pikku nyppy 100. Nyppy 200. Pikku nyppy 5. Nyppy 7. Pikku nyppy 170. Nyppy 3, oikee hidas. Toistan, nyppy 3, oikee hidas. 100. Nypyltä 3, vasen miinus menee.
5, oikea loiva 5, pitkä vasen miinus 400. Ai vitsi, että tuli hienosti. Nyppy 5, lyhyt oikea K yli, heittää. Eli nyppy 5, lyhyt oikea K yli, heittää. 201. Oikea K 5. Nyppy 5, lyhyt vasen miinus aukee. 7. Vasen miinus 100. Vasen plus 200. Pitkä oikea K. Aukee. 7. Oikea loiva yli. Pidä 4. Pirun pitkä vasen miinus. 3. Oikea miinus. Jatkuu oikea loiva. 5. Pitkä oikea K. 5. Pitkä vasen K. 100. Oikea loiva 150. Vasen K yli mene pyöree. Eli toistan. Vasen K yli mene pyöree. 100. Ja putoo. Oikea plus 5. Oikea loiva pidä 2. Lyhyt vasen plus 7. Nyppy 4. Nyppy vasen laita 3. Lyhyt oikea eri. 5. Nyppy 5. Oikea miinus pyöree yli. 151. Nyppy 5. Vasen helppo 150. Nyppy 100. Pikkunyppy oikea helppo 100. Nyppy 5. Lyhyt vasen eri yli 100. Vasen loiva yli 120. Maali 5. Oikea eri. Oi. Yes. Ihan ok. Ei tullut niin hyvin kuin äskeiset. Ei.